Kun ostan lapsille vaatteita, samalla kun nimikoin ne, otan niistä kuvan pikkuvaatteeseen. Tekoäly päättelee vaatteen tyypin ja antaa kuvauksen automaattisesti. Valitsen vaatteen koon ja merkin ja näin tiedot vaatteesta ovat tallessa. Pikkuvaatteesta näen paljonko minkäkinlaisia vaatteita lapsella on ja mitä puuttuu. Pikkuvaate antaa ennusteen lapsen kasvusta ja arvioi milloin vaatteet jäävät pieneksi. Lisätty vaate on täällä muiden samankokoisten kanssa. Jos haluan laittaa vaatteen myyntiin, se on näppärää, koska lähes kaikki tiedot ovat jo valmiina. Pikkuvaate antaa hintaehdotuksen vaatteen tyypin, merkin ja kunnon perusteella. Ja näin vaate on myynnissä. Koska pikkuvaate tietää käyttäjien sijainnin, lapsien koot ja mitä vaatteita heiltä puuttuu, pikkuvaate osaa ehdottaa ostajille parhaiten mätsääviä myyjiä, jolloin sinun myynti-ilmoituksesi näkyvät käyttäjille, joilla on tarvetta myyntiin laittamillesi vaatteille. Pikkuvaate näyttää myös sinulle sopivimmat myyjät perustuen sijaintiisi ja lastesi vaatetarpeisiin. Muutaman euron hintaisen yksittäisen vaatteen postittelu tai tapaamisten sopiminen niiden takia on työlästä. Tästä johtuen pikkuvaatteessa myyjä voi määrittää minimisumman, jolla ostajan täytyy vähintään vaatteita ostaa, jotta vaatteiden nouto tai postitus on mahdollista. Summat voivat olla eri suuruiset noudolle ja postitukselle. Monesti vaatteita halutaan laittaa myyntiin kerralla enemmän. Pikkuvaatteessa on kätevät massatoiminnot, joilla voit luoda kerralla myynti-ilmoitukset useista vaatteista. Voit myös jakaa tietoja vaatteistasi. Jos kaverisi haluaa lapselleen teille pieneksi jääneitä vaatteita, hän näkee reaaliaikaisesti, mitä teillä on.